Hei käykää, mun nimi on Arsa ja tervetuloa toisen videoon. Jos te muistatte, jos tulette mun videossa, te muistatte, että mä maistan Brain Blasters. Mä maistan watermelonin ja se on yksi niistä hapaista, mutta nyt mä maistan sitä hapain. Kaikki sanoo niin. Sanoin mutta että hapin. Tuo Brain Blaster juusto. Hapain. No niin. Kuka kokeili sitä? Ja mun isäsistö on jo tuttunut sitä, niin... Ja hän ei yhtä tyttönyt. Ja hän otti sen ulos ja hän kostit sen. Ja mä haluan syödä sen. Niin. 3, 2, 1 nyt.